Mun pitkäaikainen dokumentaatiohanke tyttöön ympärileikkauksesta alkoi noin 3 vuotta sitten, kun mä tapasin Elisabeth Kiere-nimisen tytön Keniassa. Elisabeth oli paennut ympärileikkausta ja lapsiavioliittoa noin 9 vuoden iässä, ja hänet oli otettu sitten turvaan tämmöiseen tasa-arvon turvakotiin. Elisabeth oli silloin meidän tavatessani 17-vuotias. Hän oli asunut jo 8 vuotta tässä tasa-arvon tyttöjen kodissa. Ja muun teki äärettömän syvän vaikutuksen Elisabetin tarina. Hän oli hyvin semmoinen kovakuorinen nuori nainen, johon mä ajattelin, että mä en sen viikon aikana pysty tutustua. Mutta toisin kuitenkin kävi. Mä pyysin haastattelua Elisabetilta ja hän tuli mun huoneeseen ja me vietettiin pitkä tovi siinä keskustellen hänen menneisyydestä. Sen viikon aikana mä tutustuin myös muihin tyttöihin, niin kuin Silviaan. Ja hän oli myös pelastettu omasta kotikylästä valitettavasti ympärileikkauksen jälkeen. Ja näitä molempia tyttöjä yhdisti se, että he molemmat kanto aika suurta taakkaa siitä surusta, että hän oli joutunut jättämään perheensä taakseen. Pakenemalla niin maa sai tytöt niin asettaa vanhempansa niin suureen sosiaaliseen häpeään, että heidän on lähes mahdotonta ikinä palata takaisin. Elisabeth pyysi multa noin 2 vuotta sitten, että mä osallistuisin hänen koulumaksuihin. Ja mä sain kerättyä Facebookin kautta 4 kertaa niin paljon rahaa kuin Elisabeth pyysi. Sen avulla Elisabeth pystyi käymään koulunsa loppuun. Ja tällä hetkellä, niin me voitaisiin siirtyä tuonne toiseen kuvaan. Tällä hetkellä Elisabeth toteuttaa unelmaansa. Eli hänestä on tullut aktivisti. Hän käy kiertämässä kouluissa, kylissä ja kirkoissa ja puhuu ympärileikkauksen vaaroista ja haitoista. Ja Elisabeth on kerännyt niistä lähikylän maasailapsista tämmöisen ryhmän, joista hän kouluttaa sitten kaltaisiaan aktivisteja. Elisabeth pystyy myös 9 vuoden jälkeen tekemään sovinnon omien vanhempiensa kanssa. Tässä kuvassa hän nauraa kotitalonsa olohuoneessa äitinsä kanssa. Elisabetin äiti oli hyvin paljon ympärileikkauksen puolesta ennen vanhaa, mutta tämän Elisabetin muutoksen jälkeen ja paon jälkeen niin myös Elisabetin äiti muutti mielipiteensä. Elisabetin isä taas silloin Elisabetin lähdön jälkeen niin uhkasi tappaa tyttärensä, mutta nyt 11 vuoden jälkeen on pyytänyt tyttäreltään anteeksi. Tämä näyttely kertoo vaihtoehdon äänistä. Keniassa ja Ugandassa. Tämä kertoo mun pitkäaikaisesta dokumentaatiohankkeesta, joka keskittyy 11 maailman maahan. Ja jokaisesta maasta mä koitan tuoda yhden uuden näkökulman tyttöjen ympärileikkaukseen. Nämä kuvat tässä on ihan mun projektin alkuajoilta. Mä kävin dokumentoimassa 2 maasaitytön ympärileikkausrituaalin Keniassa. Tuolla toisella puolella me voidaan nähdä 3 sukupolven muutos ympärileikkaukseen asennoitumisessa. Meillä on isoäiti, joka oli itse ympärileikkaaja. Ja hän antoi ammatin sitten perintönä omalle tyttärelleen Gracelle. Grace omien sanojensa mukaan on ympärileikannut elämänsä aikana yli 8000 tyttöä. Gracen oma tytär Doreen jätettiin kuitenkin ympärileikkaamatta. Tällä hetkellä Doreen itse ei halua ympärileikata omia lapsiaan ja hän kertoi, että hänelle vapaus tarkoittaa vapautta valita. Nämä muut naiset on ollut ympärileikkauksen valmistelijoita ja heillä on ollut hyvin merkittävä rooli tämän ympärileikkauksen onnistumisessa. Uganda on yksi niistä Afrikan maista, missä tämä traditio on pystytty lakkauttamaan lähes kokonaan. Ugandassa tällä hetkellä ympärileikataan vain 1% tytöistä. Toinen positiivinen esimerkki Afrikasta on Nigeria, jonne mä matkustan ensi kuussa.
dokumentoimaan sitä muutosta, että tänä vuonna 2015 Nigerian hallitus on tehnyt ympärileikkauksesta laitonta.